Tervetuloa kaikki katsojat siellä YouTuben toisella puolella. Täällä Mr. Hyperion sekä Attack of the B-Team. Ja. Mitäs tässä? Eipä muuta kuin, että ensinnäkin aloitetaan täältä. Eli tää feeder-masina oli aivan väärä kenties. Joo, tosta mä en tiedä mitään. Mut pointti oli, että me pitäisi saada korjattua tällainen hieno miekka tästä ainakin alkuunsa. Sekä sitten mulla on aika monta muutakin projektia, mitä mä suunnittelin tässä jo ennen, että tekemisen puutetta ainakaan ei tule. Ja se vihreä masina oli nimeltään kultivaattori, eli ämpäriä, lasia, rauta. Eli rauta, siitä me saadaan ämpäri, joskin meillä on täällä yksi. Sitten lasia ei ole. No se ei haittaa. Voidaan tehdä kerralla vielä vähän enemmänkin. Noin. Tähän piti ottaa vettä, eikö? Miksi mä otin ton lepakon pois? Se nyt vaan yksinkertaisesti on paras. Ai. Ja nyt meillä on niinku vesipuketti. Tää on kyllä kätevä tämmönen crafting table. Ai niin 2 screeni. Siitä tulee vielä ongelma. Paitsi näyttääks tää, että tää lagais pikkusen? Tää on V-synkki pois, ehkä se siitä. Joo. No, katsotaan. 2 screeniä. Ei näy. Mitenkäs tätä voisi tehdä? Fernistä ja sinistä ja keltaista. Lapislatsuja meillä ainakin on. Ja keltaista. Mitenkäs me keltaista väriainetta saadaan? Eli kukista ja... Ai, kahdenlaista kukista vaan. Jahas. Seems we have a problem here. Mistäköhän me nyt kaksuksia revittäis? Oh, meni vähän pieneksi mappi. Jos me käyttäis vaikka tuolla katsomassa. Tää onkin nyt yllättävän ongelmallista, kun ei oo tullut kerättyä näitä. Ja ei tuolla talon sisällä muuten ole vielä yksi hieno juttu, mikä mun pitää näyttää, kun mä tutustuin näihin eri modeihin pikkusen taas lisää. Saatoitte ehkä joku huomata, että siitä yhdeltä seinältä oli kadonnut vähän tavaraa ja näin. Mut siis täältä pitäisi löytyä kaktusta. Tuolla. Mahtavaa. Tää yksi ei riitä, koska jatkojalostus olisi ihan hyvä asia. Mitäs tää? Mä oletan, että voi käyttää samalla tavalla. Elikkäs. Noin. Nyt meillä on aivan riittävästi. Ja back to home, ja tää maailmakaan ei oikein näytä lataantua, että... Mikäs tässä nyt on ongelmana? Ramia näyttäisi olevan siellä taustalla se 6 megaa. Joten siitä ei pitäisi olla kiinni, mutta... Meillä on hetki, kun mä tarkistan täältä. Jova vie tehoa aika paljon, mutta... Kun tuolla suorittimessa on vielä potkua jäljellä. Ja ihan runsaan vuoleisestikin. Joten ehkä tästä alkaa tässä... Kohta toimii paremmin. Saas nähdä. Niin, ihan yksi juttu, mikä heti huomasin. Mikä nappi? Mitä? Ei ollut toi nappi. Tässä.
ihan sattumalta löysin tämmöisen hienoja jutun, joka ilmeisesti on Galactic Craftin. Eli katsotaan, tossa Mars. Ja tossa on maa, eli Overworld, ja tuota aurinko ei pysty valitsemaan. Mä en yhtään tiedä, mikä tämän pointti on, mutta tällainen hieno juttu. Joo, tosi hieno. Mahtava, upea, kaunis. Eiku mitä? Mutta takaisin asiaan. Ne on valmiita. Hyvä. Täydellistä. Kiitos. Tuohon ja lasit. Siinä. Ai ämpärikin vielä tuli takas. On tilan puutetta, mutta laitetaan tuohon. Ja nyt homma toimii niin, että ne tungettiin joko relikkejä tai stone tableita. Siis toi meni tonne. Ja onks tää nyt vieläkin väärä kone? Analyzeri on. Joo, toi on. Toi on. Ei tässä oo muita koneita enää. Come on! Mitä tonne piti tunkea? Miakka. Ei halua mennä minnekään. Relikkeillä. Ei nyt tapahtua mitään. Stone tablet. Ei mitään. Tonne ei saa laitettua. Hetkinen. Nyt alkoi asia vaivaamaan sen verran, että tarkistetaan. Eli Minecraft Cultivator. Joo. Kulttuurevat. Kulttuurevat. No täältä ei löydy oikein mitään selkeätä, joten mä oon ihan pihalla. Mä tehtäsin tota aikaisemmin ja toi toimi ihan hyvin. Mutta katsotaan sitten, joku pyysi mua tekemään tämmösen dinosauruksen jollain tyylillä, mutta ei mulla aavistustakaan, että miten. Eli sitä mä en vielä ottanut selvää. En. Mikäs mä nyt arkkujen järjestelin? Katsotaas. Tuolla oli vähän niinku tällainen kuva. Ei. Ei toimi. Ei. Oho. No se voidaan jättää nyt rauhaa. Rest in peace. Joo, mutta se toinen homma. Eli oli... Miten tehdään hopper? Arkku puuttuu. Koska mä huomasin, että nämä arkut ovat aivan kamalassa järjestyksessä. Ja niihin pitäisi saada jotain. Jotain järjestystä. Mä sain tämmösen kätsy-idean. Ja niin tässä. Hieno. Piilotettu ovi. Oikein tyylikästä. Ja se oikeastaan sitä varten mä pystyn. Sekä tähän tulee hirveät viljelmät. Sitten joskus. Ja tää on tosiaan tämmönen piilotettu leveri. Eli vipu. Se on aika turha, koska se on puuovi kuitenkin, mutta ihan sama. Elikkäs, mitäs me ollaan tekemässä?
FNV-hakku. No huhu. Noin ja. Come on. Tehdään tää sitten näin. Eli. Noin. Tänne pitäisi alkaa virtaan tavaraa. Joo, niin. Tässä oli tosiaan tämä ongelma. Tämä ongelma tosiaan. Tää ei toiminutkaan ihan niin kuin mä halusin. Heitellään väliaikaisesti tänne nää ylimääräiset tavarat. Luu menee tänne. Joo. No annetaan ton olla. Ja sitten hakku siitä. Tohon. Mä mennään nyt ihan oudosti vaan näitä asioita läpi tälleen. Ihan kun mulla olisi joku hirveä kiire muka. Tai ei mulla edes oo mitään kiirettä. Eikä mitään. Mutta. Me heitetään se taas tonne. Teköhän täällä mahtaa olla puskurissa. Niin. Ehkä meidän vaan pitää tyytyä siihen, että me tyhjennetään toi puskuri aina väliajoin. Ja heitetään kaikki takas, jolloin se... Se oli ihan paska idea, toi ei toimi käytännössä. Mutta... Tänne. Juu, mitä vittua? Voi saatana. Voi jumalauta nyt. Miksi tänne on kulkeutunut tää piippulia niin paljon? Joo. Me joudutaan siinä näköjään tappaan itsemme. Siinä menee sitten vähän expaa. Ei oo kiva. Mutta niin se tarkoitus, mitä me tultiin tänne, kvartsia pitäisi löytää. Ja sitten myöhemmin murehditaan tosta Hömmötin portoolista. Onks täällä kvartsia edes? Kvartsi. Mitä toi? Hetkinen. Siellä. Dankeschön. Noin Pigmanit saattaa kyllä suuttua tästä muistaakseni. Onko sä vihainen? Pelkäsi jo hetki. Ui saatana. Seitsemäntoista. Kuinka vähän noista tuolla tulee? Tätäkin me muuten tarvitaan. Tätä ainetta, joka tunnetaan myös nimellä glowstone. Hehku kivi. Eikä oo, se on redstone. Ei oo. Redstone on punakivi. Mut toi ei ollut se ensisijainen. Tarkoitus vaan. Onpa täällä nyt hankalissa paikoissa. Ilmeisesti täällä tulee vaan yksi oikeasti per kappale. Tarvittais jostain fortune pikke. Tää on vähän hitaan puolesta hommaa nimittäin. Ja tässä on ikävissä paikoissa. Mun mielestäni Minecraftissa on joskus ollut enemmänkin tätä. Että Nether on ollut suunnilleen täynnä tätä. Ehkä tästä sitten jotkut muut aineet Netherissä vietään spawn ratea. Taikka mikä onkaan. Hei, come on, 48 saa riittää.
Mutta tää portaali... Jos mä olisin pelannut nyt 20 minuuttia, mä sanoisin, että katsotaan seuraavassa jaksossa. Ja myöskin sen, että se katsotaan siitä päättää, että siittaais mä itselleni Flint and Steelin vai kuoleks mä. Mut mä veikkaan kuitenkin, ette tykkäis siitä, että mä siittais itselleni se. Joten... Tää on ihan kamalaa. Tavarat on tossa. Toivotaan, että ne säilyy. Kiitos. No spawnattiin sitä oikeaan paikkaan. Onkohan se portaali täältä kunnossa kuitenkin? Onhan se. Ja nyt jos siellä on taas joku hemmetin creeper, niin... Hei, meillä säilyy puolet, eiks? Jaa, ja tämmöstä peliä. No käy se näinkin. Minkä me sitten tästä päädytään? Jes. Hyvä, se ei hajunnut toinen enempää. Mahtavaa. Toi oli nimittäin aivan törkeä lähellä, että mikä tahansa olisi hajonnut. Niin, ja sänkykin on täällä jo. Ainoa miinuspuoli, että mä herään tuon lasin sisällä. Mut virheet on tehty korjattaviksi. Otetaan nää taas täältä pois. Oikeastaan mä en yhtään tiedä, miten tää toimii. Oh, come on. Mä haluan saada ton nyt toimimaan. Mä oletan, että ainoa keino on... on se, että... kun tavaraa ei virtaa, niin otetaan nää pois. En nyt keksi mitään muutakaan järkevämpää keinoa. Plus noi ei kuulu tonne. Joo. Odotellessa. Otetaan tähän miakkaan nyt vähän voimaa lisää. Ja tossa oli toi. Toi tohon ja... 72. Oh, come on. Ei näistä voi tehdä blokkeja. Kiitos. No. Me tarvitaan vielä 24 lisää, joten täällä ei virtaa tavarat. Toi saattaa virrata. Sitä järjestetään näin. Eli noin. Juu. Tää nyt ei mene kyllä ihan suunnitelmien mukaan tää jakso ollenkaan. Esimerkiksi... Toi on vähän liian vaarallinen. Sitä pitää korjata. Mut se saa odottaa jonkin myöhempään ajankohtaan kautta, seuraavaan jaksoon kautta. Siihen kohtaan, kun mä kuolen siihen tarpeeksi monta kertaa ja sit mä hermostun. Se on se todennäköisempi kohta, jolla mä teen sen. Noin ja... vielä parikymmentä pitäisi saada. Siitä. Teköhän tässä sitten.
Tilaajia on kanavalle kertynyt taas muutama lisää. Joka on erittäin positiivista. Eikö tää riitä? No ei oo Bovia mukana kun se tarvitaan. Come on! Ekalla reissulla Bovin mukana. Ei mitään käyttöä. Nyt se hiu tarvis niin. 2! Joo, moro. Väärä. No niin. Tropics Portal, Enchanted Portals 2. Noin. Mikään ei mennyt läpi. Sitten. Miakka on siellä kivasti. Neljä, 68, 70. Pistää yksi siihen vielä lisää. Noin. Hei, onko siinä lootingi 1? Se on tosta lakista varmaan. Paljonko siihen vaatii? 450, katsotaan. No joo, 9 kertaa 2. Joo, no way. No way. Ja mitäs löytää vielä enemy? Mihin me voidaan testata? Siinä, lehmä. Näkeekö se daman? No lakki se vaan hittaantui. Ei toi iskee vähintään 8. Ja se on oikeastaan aika vähän vielä. Niin 8. Joo. Eikö tavara virtaa? Oikeastaan tänään... Oh, come on. Mä uskoisin, että se on nyt sorttaantunut loppuun asti. Joten kaikki tänne. Noi ei kuulu. Noi! Sitten noikin pitäisi palauttaa paikoilleen. Ämpäri tonne. Toi. Noin ja... Mitäkään me nyt tähän mennessä ollaan saatu tehtyä tässä jaksossa. Ei ainakaan mitään älykästä. Joo. Feederi ei toiminut, kvartsia hajottiin, ovi näytetty. Tää meni ihan hukkaan tää koko jakso. Eihän mä tehnyt yhtään mitään järkevää. Eikä toikaan toimi. Eiks nää relikit laitettu tänne? No odotetaan tosta muutama ja... Ja oikeastaan... Toi tonne ja noi tonne. Katsotaan alkaako se tapahtuu jotain. Kyllä. Siitä yksi lisää. Hyi, gravelia. Ei sitä muuten ole tehtyä jotain. Missä olet? Siinä. Stone tabletteja tulee nyt kyllä kovasti. Eikä ne mitään tee. Katsotaan utility. Tehdäänkö aivoista mitään? Ei tehdä. Entä DNA? Dinopedia. No se tehdään. Se tehdään ehdottomasti. Ja näitten pitäisi riittää siihen. Jos tässä on vielä vanha kirjaresepti. Noin. Eli DNA, onko meillä useita? Tää on tommonen Dilophosaurus. Se ei tunnu mitenkään hyvä merkitykselliseltä. Dinopedia. What? Mitä?
Mitä tällä Dinopedialla tehdään? Et sä pysty avaamaan. Tai aukea. Huhhuh. Aha, taas yksi miekka. Ja täälläkään ei tapahdu yhtään mitään. Joo, tää ei oikein nyt mennyt ihan putkeen, mutta... Mun pitää katsoa tota näköjään uudestaan, kun se ei toiminutkaan. Toi on kiva. Oikeastaan seuraavassa jaksossa aletaan plänttään kasveja tähän ja törkkien määrä. Joo. No. Ei muuta. Täällä oli Mr. Hyperio ja heittäkää likeä ja kommenttia ja kaikkea tämmöstä. Se on moro.